Tänään tehdään tiikerikakkua. Aloitetaan homma tällä, että voidellaan tuo vuoka. Ja ensin mä käytän tuota vuokaspreitä. Minusta se on kätevä ja helppo laittaa. Suihkutaan vain vuokaa ympäriinsä tuota vuokaspreitä. Sitten kun vuoka on valmis, niin laitetaan korppujauhoja. Itse laitan ensin jonkun verran tänne pohjalle ja sitten rupean pyörittelemään. Tuo keskiosa on vähän tympäämpi, niin minä laitan siihen käsiin sitä korppujauhoa ja pyörittelen samalla, että se taikina ei sitten tartu siihenkään kiinni. Ja näin tehdään niin kauan, kunnes koko vuoka on korppujauhotettu. Sitten otetaan vaaka esiin. Tämä ei ole tietenkään pakollinen. Voi tietenkin mitata jauhot ja sokerit ihan desimitalla. Tähän laitetaan 2 teelusikkaa leivänjauhetta ja sitten 250 grammaa vehnäjauhoja, joka vastaa noin 4 desiä. Itse ruukaan aina mitata jauhot, niin saan varmemman mitan tällä tavoin. Ja sitten kun jauhot on laitettu, saatu mitattua, niin sitten nämä kuivat aineet sekoitetaan keskenään ja jätetään odottamaan sitten. Tarkkaa puuhaa, että tulee oikea määrä jauhoja. Ja sitten sekoitellaan varovasti sekaisin nuo. Sitten mulla on tämmönen lautanen, käy mikä tahansa muukin kuppi, johon lisätään 2 ruokalusikkaa kaakaojauhetta. Ja mulla on tässä käytössä leivonta-kaakaojauhe, joka mielestäni sopii tähän tosi hyvin. Eli 2 ruokalusikkaa kaakaojauhetta tuonne astiaan. Noin. Ja sitten siihen lisätään 3 ruokalusikkaa maitoa. Tai voi käyttää kermaakin. Mulla oli tässä rasvatonta maitoa. Ja tätä 3 ruokalusikkaa. Ja sitten mä vähän sekoittelen tätä kaakaojauhetta ja maitoa, vaikka se ei kovin sekaisin mene, mutta vähän jo, että se rupeaa niinku se saustumaan tuo juttu. Sitten mitataan sokerit tai sokeri. Eli mulla tähän laitan 250 grammaa sokeria ja senkin myös punnitsen. Toki sitä voi laittaa 2,5-3 desiä ihan jos haluaa mitata, mutta mulla nyt on tässä 250 grammaa sokeria. Ja sitten mä käytän leivontamargariinia ja mittaan tämänkin myös kuppiin. Tuota margariinia tulee 250 grammaa. Mulla on tänään käytössä yleiskone, joten mä mittaan nämä ainekset ensin eri astiaan ja siirrän ne sitten yleiskoneen kulhoon. Voin mittaaminenkin on tarkkaa puuhaa. Kuten huomaatte, niin täytyy useamman kerran laittaa voita ennen kuin tulee sopiva määrä. Ja sitten kun on voi mitattu, niin kaadetaan se sokerien kanssa sinne yleiskulhoon. Tuonne. Ja sitten ruvetaan vahvistamaan vahvoksi. Sillä aikaa kun mulla on tuo voi ja sokeri vahtautumassa, niin minä mittaan kananmunat. Tähän tulee 4 kananmunaa ja minä rikoon kananmunat lassiin. Jos siellä sattuu olemaan vanha kananmuna tai jos menee kuoria tuonne, niin ei ole kokoiseus pilalla. Ja näitä tosiaan 4 kappaletta. Mittailin niitä tässä. Nyt on voi ja sokeri rauhoitettu, niin sitten lisätään munat koko ajan vatkaten. Vähän kerrallaan. Ja sitten tässä on valmis seos. Mä olen lisännyt tänne myös jauhot. Sitten mä nostelen vähän tuota taikinaa tuonne kaakaomassan joukkoon. Tai tuon kaakaovellin. Ja sitten sekoitellaan tämän tasaiseksi taikinaksi. Näin. Sitten ruvetaan laittaa taikinaa vuokaan. Eli ensin tulee tämä vaalea kerros. Ja sitä laitetaan sen verran, että tuo pohja peittyy. Voi ottaa lusikankin kaveriksi, niin voi olla helpompikin. Sitten laitetaan tämä kaakaokerros tähän päälle. Ja tätäkin koko matkan tai tuon renkaan ympäri. Ja voi lusikalla tuolleen vedellä, kuten minäkin tein tässä.
Ja sitten loput taikinat siihen kaakaomassan päälle. Ja silleen, että tuo kaakaoraato menee peittoon. Sitten kun on saatu taikina tonne päälle, niin minä otan haarukan. Mulla on tuossa Hackmanin pitkä haarukka ja mä tökin tuota taikinaa. Niin näin saadaan tuohon ne tiikerin raidat. Sikin sokin vain ei järjestyksessä, vaan ees taas tuonne sivuille ja ulkopuolelle ja sisäpuolelle. Tavallaan Sitten 170 asteinen uuni ja noin 50 minuuttia. Mulla on tunninkin uunissa. Kiitos!